Kyllä, mä suurin piirtein muistan. Meillä oli himassa näky kaapeli TV ja luonnollisesti sitten musiikki TV. Ja siellähän näkyi myöskin Headbangers Ball-ohjelma. Ja siihen aikaan oli tosiaan musiikki TV:ssä muutenkin kuin Kardashianeita. Ja siellähän tuli aika hyvä kattaus kaikkea vähän äärimmäisempää musaa, mitä lapsi kuuli ensimmäisen kerran. Kyllähän siellähän näkyy kaikkea niin kuin Napalm Deathistä lähtien. Ja siis eihän sitä niin kuin käy kieltäminen, että niin kuin, jos on ollut semmoista suurin piirtein samaa ikäluokkaa kuin minä, että on tuossa niin kuin ollut semmoinen aloittanut koulunkäynnin tuossa ihan 90-luvun alussa, niin eihän lapsena voinut tässä maassa välttyä raskaalta musalta. Että kyllähän niin kuin kaikkea Metallicaa, Megadethia ja ihan kaikkea se oli. Mutta siis en mä niistä niin paljon värittänyt kuin Guns N' Rosesista tietenkään, mutta siis ei sitä voinut lapsena välttyä siihen aikaan. Että nykyään on ehkä asiat heikommin nuorisolla. No kyllä se niin kuin on siellä varmaan sieltä Headbangers Ballista tullut. Kyllähän siellähän oli kaikkea niin kuin Sepulturaa, välillä vilahti Morbid Angeliakin. Ja kyllä se niin kuin niihin samoihin aikoihin ihan niin kuin selkisi, että tuollaistakin jotkut kutsuvat lauluksi. En mä oikein osaa sitä selittää muuten kuin, että se vaan kuulosti paremmalta kuin muu musiikki. Et kyllähän niinku, mulla oli vähän vanhempi isosisko ja hän oli niinku enemmän sitten tällainen New Kids on the Blockin ystävä siinä, siinä vaiheessa, kun semmonenkin bändi tuli. Ja mä vaan dikkasin ihan helvetisti enemmän Guns N' Rosesista. Ja sit se siitähän se porttiteoria aukesi. Sit se vaan sit tuli kaikkea muutakin. Tai se oikeastaan lähti sit vaan menee äärimmäisempään ja äärimmäisempään, että Morbid Angel oli aivan niin kuin helvetin merkityksellinen bändi mulle, kun sitä kuuli. Varsinkin niin kuin Covenant-levy. On niin ollut todella nuori skidi silloin, mutta jokin siinä viehätti. Samoin Sepulturahan oli ihan parhaimmillaan siinä 90-luvun alkupuolella. Sitten se rupesi siitä vaihtumaan enemmän tuonne black metallin suuntaan sitten. Varmaan väittäisin, että mä oon varmaan ollut jotain 12 todennäköisesti. Ja siis meillä rupesi niin kuin ala-asteen viimeisellä luokilla olemaan kaikkia niin kuin bändivirityksiä kavereiden kanssa. Ja muun muassa Perkele-niminen bändi. Mutta mä soitin kitaraa alun perin ja mua niin kuin kiinnosti se paljon, mutta mä olin sitten todella laiska treenaamaan, että mä toki ihailin kaikkia kitarasooloja ja tällaisia. Mulla oli jotain Dream Theaterin Images and Words -tabulatuureja olemassa, mutta eihän nyt jumalauta niitä kukaan soittanut. Mä olin enemmänkin semmoinen niinku komppikitaristi, että kyllä mä niinku ihan perusjutut hallitsin, mutta ei mulla ikinä sit riittänyt kärsivällisyys opetella mitään sooloja soittamaan ja sellaista tekniikkaa kehittää. Sitten kun ruvettiin siinä yläasteella laittaa vähän totisempia bändejä sitten ala-asteen jälkeen pystyyn, niin mä oikeastaan vaan rupesin sitten laulamaan ihan
vaan vahingossa puoliksi siitä, kun kukaan muu ei mukamas sitä halunnut tehdä tai siihen pystynyt. Ja sit mulla se vaan se kurkku tuntui jotenkin hämmentävästi kestävän sitä toimintaa. Ja sit se vaan niin kuin meni siitä pidemmälle ja sit se kitara jäi loppupeleissä niin kuin ihan täysin pois. Ja tässä ollaan oikeastaan vieläkin. Mitähän kaikkia. Kyllähän me jotain kovereita soiteltiin silloin jo. Mitähän ne olisi voinut olla. Ei me niinku, eihän nyt mitään Morbid Angelia yritetty soittaa. Eihän nyt kukaan pystynyt. Kukaan 13-vuotias jyväskyläläinen rumpali ei ollut silloin vielä sellainen, että olisi ihan lähtenyt semmoset. Mutta kyllä me jotain. Jotain kovereita yritettiin vetää jotain. Muistaakseni joskus epätoivisesti yritettiin soittaa jotain Emperor I Am the Black Wizardsia ja Mardukin Black Tormentor of Satania ja varmaan jotain Dimmu Borgirin Stormblowstia soitettiin kanssa. Jotain tollasia. Mutta siis aika pian siitä sitten lähti kyllä niinku ihan omiksi biiseiksi, että sittenhän me perustettiin aika lailla, se taisi olla 98 suurin piirtein, kun perustettiin Funeris Nocturnum Jyväskylässä, missä on myöskin tämä meidän Swallow the Sunin basisti soitti silloin. Ja kyllähän meillä rupesi aika äkkiä tulee omia biisejä sitten kyllä. Ja aika äkkiä tuli eka demo ja sitten tuli 3 levyäkin sen jälkeen aika nopealla tahdilla, että ei silleen tavallaan niitä kovereita ikinä niin paljon tullut kuitenkaan vedettyä. No kyllä se varmaan löytyi aika nopeasti, koska en mä ikinä niin tuntenut sen olevan hirveän ongelmallista tai silleen, että mulla olisi lähtenyt moneksi päiväksi ääni niin kuin lapsena kanssa siitä touhusta, mutta siis eihän se niin kuin, eihän se löydä sitä omaa niin kuin hyvää tyyliä itsellesi muuta kuin tekemällä, että siis mehän ollaan kuitenkin bändin kanssa tai nykyisessä bändissä niin oltu aika aktiivisia keikkailijoita niin tavallaan kun vuosikausia sitä on intensiivisesti tehnyt, niin se on tavallaan kehittynyt ihan niin kuin huomaamatta sellaiseksi, että se vaan tulee, eikä sitä tarvitse ajatella, ja sitten se yleensä kestää. No varmaan ihan niin kuin sieltä, niin kuin, jos puhutaan ihan ensimmäisestä, mutta siis en mä nyt ole ikinä pyrkinyt olemaan mitään sellaista, mutta siis varmaan ihan ensimmäinen semmoinen todella vaikuttava laulaja oli nuorelle Mikolle tai lapselle, niin Axl Rose, että kyllähän se niinku, kyllähän nuo Appetite for Destruction ja Use Your Illusionit, niin ne, onhan se on vitun rajua laulamista. Ja sehän kuulostaa rankalta vieläkin, että kyllä mä niinku, tavallaan sieltä se niin kuin ehkä lähti, mutta sitten jos puhutaan tuommoista niin kuin äärimetallista, niin kyllä se varmaan sieltä Morbid Angelista alkoi niin kuin lähteä. Ja mutta sitten mulla oli aivan järkyttävä fiksaatio Mardukiin joskus siinä 90-luvun loppupuolella siinä Mardukissa laulu Legion vielä silloin. Mä niin kuin kovasti ihailin sitä tavallaan sen rytmitystä, mitä sillä oli Mardukilla oli paljon esimerkiksi Heaven Shall Burnilla semmoisia uskomattomia biisejä, missä on vitusti tekstiä ja se vaan tulee ja se rytmitys on hyvä ja se tavallaan siinä pitää olla helvetin hyvä tekniikka hengittää, että sä pystyt vetämään putkeen niin paljon. Niin tavallaan siitä ehkä lähti
hahmottumaan se itselle, että, niin kuin, että ei toi ole vaan sellaista, että sä vedät ja vedät, vaan siinä pitää miettiä niin kuin rytmitystä ja niitä, missä välissä sä hengität ja niin poispäin. En mä ole silleen niin kuin ikinä ollut sellainen, että mä himassa räksytän ja nauhoitan ja analysoin. Että mun mielestä se ei ole kyllä mun juttu yhtään, mutta siis... Ja siis sehän, ei sitä naapuritkaan jaksa kuunnella. Saatikaan, että vanhemmat olisi jaksanut kuunnella semmoista. Se oli ihan tarpeeksi levyt, mitkä siellä himassa soi, mutta tota... En mä ole silleen, mutta siis paljon niin kuin miettinyt ja analysoinut asioita. Ja ördäämistähän pystyy silleen periaatteessa kuivaharjoittelemaan, että sähän, mä en oikein osaa selittää sitä, mutta sä voit niin kuin periaatteessa ördätä ja niin kuin laulaa mukana, mutta susta ei periaatteessa lähde semmoista mitään muuta ääntä kuin semmoista pihinää. Mutta sitten kun sä oikeassa tilanteessa laitat siihen vaan lisää ilmaa ja voimaa, niin siitä tulee se ääni sitten. Mutta siis sitä pystyy tavallaan sillä tavalla ns. Kuivaharjoittelemaan ilman sitä äänen varsinaista tuottamistakin. No sanotaanko näin, että ne oli kyllä niin kosteata toimintaa, että eihän niistä nyt silleen niin kuin silloin ei niin kuin mietitty tämmöisiä asioita pätkääkään. Silloin oli tärkeintä, että soitetaan heviä ja vedetään viinaa niin, kuin, niin paljon kuin vaan pystyy. Että tota, mut semmoista se on, kun on 18-vuotias. Mutta tota, en mä edes viitti yrittää valehdella enkä keksiä tästä mitään hohdokasta kerrottavaa. Et ne oli ne reissut, se oli ihan puhtaasti vaan sellaista. Ei siinä niinku ajateltu mitään. No, ei ne nyt silleen mitenkään kauhistellut eikä mitään, mutta kyllähän muistan kyllä, että mulle vihjattiin, että pitäisikö kuitenkin jotain iskelmää mieluummin. Että tällä musiikilla ei välttämättä niin kuin, kyllä tota, hirveästi ole kuuntelijoita eikä sillä itseään välttämättä elätä, mutta pitkän aikaahan ne olikin ihan oikeassa. No ei varsinaisesti, että tota, tietysti no rundilla mä en yleensä ihan hirveästi suosit tämmöisiä tulisia ruokia pidemmän päälle, mutta sekin johtuu oikeastaan enemmän muista kuin lauluteknisistä syistä. Että tota, kuten voitte ehkä arvata, mihin se sitten enemmän liittyy, mutta tuota, mutta mä muistan sellaisen tilanteen, kun mä olin pitkään, kun asuin nuoruuteni Jyväskylässä, niin mä olin tuolla Jelmu ry:llä hommissa ja Lutakossa duunissa, niin muistan siellä tota, esiintyi tota, jo edesmennyt Einar Kant ja tuota, heidän laulajansa. Ja, tuota, ja hän, itse asiassa hän esiintyi venäläisen bändin kanssa, joka soitti, ja ne soitti sitten kimpassa Einar Kantin biisiä, ja sillä oli tota Riderissa, että hän haluaa niin kuin ennen keikkaa Spritea tai Seven Upia, että siitä tulee se laulusoundi, ja se niin kuin auttaa sitä siinä laulamisessa, ja no sille sitten annettiin Spritea siinä, ja ei siinä mitään. Sehän oli aikamoinen keikka. Tota, niin. Mutta mä sitä niinku muutaman kerran ihan huvikseni testannut, että mitä jos ottaa vähän spraittia ennen keikkaa, niin ei se nyt ainakaan haittaa.
mutta tota, en oikein periaatteessa voitele kyllä kurkkuani millään tavalla, että ei mulla ole, ennen mulla oli, silloin kun mä vielä poltin tupakkia, niin mulla oli erittäin tärkeää, että just ennen keikkaa pitää vetää röök, mutta nyt kun tässä on ollut kohta 2,5 vuotta polttamatta, niin mä oon oikeastaan huomannut, että ihan hyvin se lähtee kyllä ilman sitä röökiäkin, että se oli harhaluulo. Onhan se helpompaa, että hengitys kulkee sitä monen sentin kerrosta räkää ei ole enää tuolla keuhkoissa. Tietysti vääjäämättähän tuo vatsa on vähän kasvanut sen jälkeen myöskin, mutta ei niin paljon, että sekään nyt haittaisi. Kyllä mä aika suorilta meen, että ei halailla toisiamme ennen lavalle menoa, se oikeastaan. Mä itse asiassa muistan silloin, se on niinku ehdoton semmoinen rituaali, mitä me ei tehdä. Muistan, kun Hahdon Kaitsu soitti meille, tuli soittaa meille rumpuja ja se oli eka keikka Kaitsulla, niin se halusi vetää ennen keikkaa ryhmähalin, niin silloin muistaakseni basisti totesi, että me ei harrasteta mitään vitun rasmushaleja. Ja sitäkään rituaalia ei ole sen kummin yrittänyt kukaan. No varmaan kannattaa huomioida niin kuin lähinnä se, että tai oikeastaan se ainoa niin kuin tärkeä mun mielestä nyrkkisääntö, mikä siinä on, koska on, että pitää vaan yrittää löytää se oma tyyli, mikä on itselleen hyvä. Ja, että jos se sattuu kurkkuun, jos sulla lähtee sen jälkeen ääni, jos sulla tulee verta kurkusta, niin sit sä teet sen väärin. Sit sun pitää koittaa jotain muuta keinoa tuottaa se ääni. Mutta siis jokainen ihminen on vähän erilainen, kaikille sopii vähän erilaiset metodit, mutta mä näkisin, että tuo on semmoinen neuvo, mikä silti toimii jokaisen.